Nyöri on näkövammaisille nuorille tarkoitettu nettiradio, joka on osa näkövammaisten liiton nuorisotoimintaa. Nyöri on olemassa sen takia, että sitä kautta näkövammaiset nuoret saavat tietoa tulevista tapahtumista ja kuulevat myös muiden tekemiä juttuja. Ne juttuja sinne lähettää muut näkövammaiset nuoret ja ne on äänimuodossa, niitä lähetetään oikeastaan mistä vaan aiheesta. Esimerkkeinä ruuat, kirjat tai pelit. Ja niistä jutuista ja sitten meidän toimituksesta niin me koostaa nämä kuukauden jakso. Nyöri ilmestyy tosiaan kerran kuussa, kuun toinen torstai. Ja siinä on semmoinen Daltoneissa kutsuttu porukka, 4 miestä ja me sitten kasataan se lopullinen versio. Nyöri löytyy Näkövammaisten liiton sivuilta. Ja jos live-lähetys jää välistä, niin sitä voi kuunnella myös podcastin jälkikäteen. Ei muuta kuin tervetuloa kuulolle.